Oikein aurinkoista perjantai-aamua kaikille ja lämpimästi tervetuloa tänne markkinointitoimisto Dagmarin Dagu Breaks -webinaan. Dagmar tarjoaa näitä ilmaisia rentoja tietoiskuja eri aiheista noin kerran kuussa kaikille markkinointialalla toimiville. Ja tuleviin tapahtumiin pääsee ilmoittautumaan Dagmarin nettisivuilta. Laitan kohta linkin chattiin. Minä olen Paula Wikström ja toimin Dagmarin webinaarien eli näiden Dagu Breaksien hostina ja chatin moderoijana. Ja tänään meidän aiheenamme on asiakaskokemuksen vaikutusketjut. Mikä on tällainen näkyväksi tekevä kaava kuluttajien ja B2B-päättäjien ymmärtämisessä? Asiasta meille on kertomassa Dagmarin CX-direktor Sirpa Toljander. Hyvää huomenta, Sirpa. Huomenta. Tosi kiva olla täällä tänään. Ihana kun olet. Muistutuksena kaikille vielä, että nämä Dagu Breaks-webinaarit tallennetaan. Sä saat linkin tähän tallenteeseen suoraan sähköpostiisi tänään tämän tapahtuman jälkeen. Mutta nämä tallenteet tulee myös Dagmarin nettisivuille ja myös meidän YouTube-kanavalle nähtäväksi. Eli sieltä voi palata myös aiemmin olleisiin webinaareihin tai katsoa tätä kyseistä. Ja tuonne chattiin voi tosiaan laittaa anonyymisti kommentteja ja kysymyksiä. Jos meillä jää loppuaikaa, niin voidaan sieltä joku nostaa keskustelua. Mutta nyt siirrytään saman tien asiaan. Ole hyvä, Sirpa. Kiitos, Paula. Ja kaikille tervetuloa vielä tänne. Ihanaa, että tänne on saatu paikalle ihmisiä kuuntelemaan asiakaskokemuksen vaikutusketjuista. Ja kuten Paula tuossa alustikin, niin mun nimeni on Sirpa Toljander, Sipe, ja mä johdan meillä Dagmarilla asiakaskokemusliiketoimintaa, ja käytännössä mun työ on yhdistää tutkimus, data ja liiketoiminta meidän asiakkaille, ja ennen kaikkea autan asiakkaita tekemään heidän asiakkaiden asiakaskokemuksesta johdetta. Ja tänään meillä on agendalla 4 asiaa. Ekana mä kerron vähän siitä, että mitkä on tämän asiakaskokemuksen vaikutuskaavan tausta, eli ihan lyhyesti tutkimusta ja teoriaa näiden vaikutusmekanismien takana, ja kerron vähän siitä, että miten me ollaan tämä kaava sitten rakennettu. Ja sen jälkeen esittelen tämän kaavan teille ja mennään siitä sitten empiriaan, eli kerron teille sitten vähän Suomesta lukuja, eli miten tämä kaava, tämä hypoteettinen kaava sitten näyttäytyy B2B ja B2C liiketoiminnassa ja erilaisissa kohderyhmissä. Ja sitten lopuksi esittelen teille, että miten tätä oikeasti johdetaan arjessa ja miten tätä kasvua voi lähteä hakemaan, miten tätä kaavaa voi hyödyntää siinä, että kun mietitään omaa bisnestä, mitä kysymyksiä tulisi kysyä. Ja mä lähden hyvin konsulttimaisesti nyt vielä liikkeelle siitä, että mitä tarkoitetaan asiakaskokemuksella ja mitä mä tänään tällä asiakaskokemuksella tarkoitan. Tämä on aika laaja käsite, joillekin ehkä abstraktikin, ja ihan liiketoiminnan puolella ja tiedeyhteisössäkin vielä haetaan sitä, että mitä asiakaskokemuksella tarkoitetaan. Sen takia hyvä freimaa tässä vaiheessa. Meillähän on asiakkaita, eli henkilöitä, jotka ostaa asiakasarvoa ja suorittaa sitten jonkunlaisen sopimuksen mukaisen uhrauksen, eli tyypillisesti raha vaihtaa omistajaa. Ja sitten kun me ruvetaan miettimään, että mitä tarkoitetaan kokemuksella, ja kognitiivisen psykologian mukaan kokemushan syntyy kasasta ärsykkeitä, jotka laukaisee meillä tunteita, ja nämä tunteet on mielenkiintoisia sen takia, koska nehän ohjaa meidän ajatuksia, meidän toimintaa ja jättää muistijäljen. Eli käytännössä vaikuttaa siihen, että paljonko me ollaan valmiita maksamaan, ostetaanko me uudestaan, ostetaanko me enemmän ja suositellaanko me yritystä tai organisaatiobrändiä meidän omille viiteryhmille tai ei. Ja mitä me tarkoittaa sitten asiakaskokemuksella, niin tämähän muodostuu kaikkien kohtaamisten summasta. Alkaa markkinointi, brändi, myynti, boardaus, asiakaspalvelu, kaikki kontaktipisteet asiakkaan ja brändin välillä. Oli ne sitten kohtaamispisteet, jotka brändi itse omistaa, tai sitten ei. Tätä ollaan tänään sitten ratkomassa, että miten asiakaskokemusta voidaan mallintaa
matemaattisella kaavalla ja sen arvoa. Miten se asiakaskokemus sit muuttuu kasvuksi ja kannattavuudeksi? Tämän päivän ydinkysymyshän on se, että miten me lähdetään tätä purkamaan. Aika iso ja abstrakti asia. Meidän täytyy ymmärtää ekana asiakaskokemuksen vaikutusketjua. Asiakaskokemuksella itsessäänhän ei ole arvoa, vaan enemmänkin sillä, että miten sillä voidaan vaikuttaa asiakkaiden käyttäytymiseen. Ja faktahan on, että asiakaskokemus alkaa kiinnostaa johtoryhmissäkin siinä vaiheessa, kun me voidaan muuttaa asiakkaiden käyttäytymistä. Eli sitä, että kuinka paljon ne ostaa, suosittelee tai tuo meille kasvua. Mutta ekana meidän täytyy ymmärtää sitä, mitä tapahtuu siinä asiakkaan polulla. Markkinointi, myynti, asiakaspalvelu, kaikki kanavat. Et miten ne vaikuttaa asiakkaiden käyttäytymiseen. Ja sitten vielä kiinnostavampaa on se, että miten se vaikuttaa sitten liiketoiminnan mittareihin, kannattavuuteen ja kasvuun. Et päästään tavallaan näiden kesken on vahva kausaliteetti siinä, että mitä tapahtuu asiakaspolulla, miten se vaikuttaa sitten erilaisiin mittareihin ja miten sitten niistä syntyy kasvua tai ei. Ja tällöinhän me ollaan jo puhtaasti matematiikan puolella, eikä niinkään pelkissä mielipiteissä tai fiiliksissä. Ja kuten mä sanoin, niin asiakaskokemushan itsessään ei tuota arvoa. Jos me käytetään tällaista jäävuoren huippu- tai jäävuori tematiikkaa, niin asiakaskokemushan on se, mikä näkyy siinä merenpinnan yläpuolella. Eli kaikki ne kohtaamiset, kanavat, brändi, tuotekokemus, osakokemukset ja kaikki tämä. Mutta faktahan on se, että asiakaskokemushan on tavallaan syy ja arvo syntyy niistä seurauksista. Eli siinä vaiheessa oikeasti alkaa tulla euroja ja kasvua, kun asiakaskokemus näkyy siinä, että palaako meidän asiakkaat, ostaako ne enemmän, kasvaako ostoskori tai suositteleeko, ja miten paljon ne suosittelut generoi tai ei generoi meille lisää kasvua. Eli täällä pinnan alla on se, että miten me onnistutaan pitämään meidän asiakkaat, ostaako ne uudelleen, pysyykö ne meillä, onko ne siis tyytyväisiä meihin. Kuinka paljon ne ostaa tai kokeilee vähintäänkin muitakin tuotteita. Olisiko ne valmiit ostamaan vielä enemmän tai maksamaan vielä enemmän, ostamaan jotain premium-tuotteita. Ja sitten mielenkiintoisin, eli se, että suositteleeko ne meitä omille viiteryhmilleen. Eli käytännössä toimiiko meidän tyytyväiset asiakkaat meidän omana markkinointikoneistona, markkinointi- ja myyntikoneistona. Ja kuinka moni sitten oikeasti ostaa suosittelujen perusteella, tekee ostopäätöksiä näiden pohjalta. Eli tässä meidän kaavassa me tutkittiin valtavat määrät nykyisiä uusimpia teorioita ja tieteellisiä artikkeleita ja löydettiin sieltä 3 tällaista vaikutusmekanismia, joilla asiakaskokemus sitten voi tuoda arvoa. Eli hyvä asiakaskokemushan lisää todennäköisyyttä, että asiakas ostaa uudelleen. Kasvattaa ostettujen tuotteiden ja palvelujen määrää ja sitten mielenkiintoisin, eli tuo uusia asiakkaita, kun se kokemus ja brändi synnyttää halun suositella. Ja tärkeäähän on muistaa, että nämä 3 mekanismia, nämähän ei ole joko tai, että asiakaspitoa ja uudelleenostoa tai ristimyyntiin, vaan sekä että kun meillä on asiakaskokemus, joka toimii hyvin end-to-end johdettuna, niin silloin me ei johdeta yksittäisiin kohtaamisiin, vaan se asiakaskokemus, se tahtotila näkyy läpi markkinoinnin, brändin ja koko sen asiakaspolun.
Eli periaatteessa markkinoinnin ja brändinkään rooli ei ole vaan houkutella ostoon, vaan enemmänkin luoda oikeanlaiset odotukset, asiakasodotukset, vahvistaa päätöksiä koko asiakaspolun varrella ja tehdä sitten siitä hyvästä kokemuksesta jaettavaa. Ja tämän takia asiakaskokemuksen taloudellinen arvo ei ole ainoastaan lineaarinen. Se ei ole yhden kosketuspisteen varassa tai yhden mittarin varassa, vaan useamman käyttäytymismekanismin yhteisvaikutus, joka syntyy vasta, kun tämä koko kokemus on johdettu yhtenä kokonaisuutena. Eli markkinointi, brändi, asiakaskokemus, kaikki siilottomasti pelaa yhteen. No, mitä tämä sitten tarkoittaisi asiakaskokemusmatematiikkana? Eli asiakaspito ja uudelleenostot plus lisä- ja ristiinmyynti ja suosittelujen perusteella ostot. Eli yksinkertaisuudessaan tämä kaava rakentuu näin. Mutta sitten tietenkin, kun me halutaan vähän tarkemmin ymmärtää sen vaikuttavuutta, niin me tuodaan ja ymmärtää niitä euroja, niin me tuodaan tänne myös asiakkaan keskimääräinen ostos ja hirveän tärkeä, eli tämä suosittelut, jotka kerrotaan vielä tavoittavuudella, koska yksi erinomainen kokemus ei vaikuta ainoastaan yhteen ihmiseen, mutta tämä on jo usein toimialaspesifiä se, että kuinka monelle tietystä kokemuksesta kerrotaan. Ja eli keskimääräinen ostos kerrotaan asiakaspito ja uudelleenostoilla, eli todennäköisyydellä ostaa hyvän asiakaskokemuksen jälkeen jotain uudelleen. Ja todennäköisyydellä ostaa lisää, kokeilla muitakin tuotteita, todennäköisyys suositella ja sen jälkeen todennäköisyys ostaa suosittelujen perusteella. Ja seuraavilla dioilla mä näytän teille hieman tutkimusdataa suomalaisista, eli miten tämä sama kaava sitten näyttäytyy erikseen B2B ja B2C-kontekstissa. Eli B2B-markkinoijat markkinassa Suomessa meidän 2025 tekemän tutkimuksen mukaan sanoivat näin. 84% ostaa uudelleen, kun he on saanut hyvän asiakaskokemuksen. 54% sanoo, että kokeilen, ostan muitakin tuotteita tai palveluita, kun olen saanut hyvän asiakaskokemuksen. 73% kertoo positiivisesta kokemuksesta omille viiteryhmilleen. Ja toisaalta 65% B2B-segmentissä sanoo ostavansa ystävien ja tuttavien suositusten perusteella. Ja me kaikki varmaan tunnistetaan tämä, että moni kysyy omilta kumppaneilta esimerkiksi B2B-kontekstissa tai kollegoilta, että ketä suosittelisit ja muuta. Ja siihen luotetaan. Ja näitä päätöksiä tehdään sen perusteella. Jos me viedään nämä samat luvut tähän kaavaan, niin kaava näyttää tältä. Mutta sitten jos me halutaan tarkastella esimerkin kautta, että no mitäs nämä luvut tarkoittaisi sitten euroissa, niin sanotaan näin, että jos asiakkaan keskimääräinen ostos on 9,900 ja oman vaikutuspiiriin kuuluu 3 oman viiteryhmän edustajaa, aika maltillinen määrä, niin hyvällä asiakaskokemuksella toi vajaat 10 000 euroa muuttuu 87 000 euroksi. Ja me ollaan saatu 180% kasvua. Ihan vaan sillä, että meillä on tyytyväisiä asiakkaita, jotka on valmiita pysymään meidän asiakkaina. Totta kai B2B-puolella meillä voi olla pidempiä, on intressit varmasti pysyä, että ei halutakaan välttämättä lähteä vaihtamaan niin hepposesti kuin vaikka B2C-puolella, mutta nämä on todella vaikuttavat luvut. No miltä sitten, jos täällä on B2C puolen markkinoijia, niin miltä nämä samat luvut näyttää sitten teille? Suomalaisista kuluttajista 81% sanoo, että ostan uudelleen hyvän asiakaskokemuksen saatuani.
vajaa 50% ostaa muitakin tuotteita tai palveluita. Jos asiakaskokemus on kunnossa, niin kyllä mä kokeilen muutakin. Ja 67% sitten mielellään jakaa positiivisia kokemuksia omille ystävilleen ja tuttavilleen. Ja sitten 62% sanoo ostavansa ystävien ja tuttavien suositusten perusteella. Totta kai B2C-kontekstissa meillä on sitten sosiaalisen median käyttäjät, osa on heavy usereita ja osa vaan seuraa, ja nämä suositukset voi lähteä leviämään laajemmallekin kuin jos me verrataan B2B-puoleen. Mutta miltä nämä luvut näyttää sitten tähän kaavaan vietynä? Näyttää tältä. Ja otetaan esimerkiksi 80 euron ostos, jossa kerrotaan 3 oman viiteryhmän edustajalle hyvästä kokemuksesta. Ja tämähän on hyvin maltillinen, että 3 vaan kerrotaan, mutta tässä ollaan nyt hyvin realistisia. Eli tässä tapauksessa 80 € muuttuu 800 euroksi. Ja kasvua saadaan 152%. Ja aika vaikuttava luku, jos mietitään, että kun keskitytään asiakaskokemukseen ja mietitään, että miten sitä voi parantaa, niin miten me pystytäänkään meidän omista tyytyväisistä asiakkaista saada meille kasvua. Kuulostaa totta kai ihan no-braineriltä, että no panostettaisiko siihen, että pidetään meidän nykyiset asiakkaat, mutta sillä on paljon välillisiä ja välittömiä vaikutuksia. Ja tämä kaavahan ei yritä ennustaa tulevaisuutta täydellisesti, vaan enemmänkin tehdä näkyväksi sen asiakaskokemuksen niissä liiketoiminnan mittareissa ja tuoda eväitä siihen, että miten asiakaskokemusta voidaan johtaa. Eli totta kai kun mietitään, että miten tätä kaavaa voidaan viedä käytäntöön, niin tämän arvohan on siinä, että se myös pakottaa meitä tekemään valintoja ja tarkastelemaan asioita vähän pintaa syvemmälle. Ja että lähdetään miettimään esimerkiksi, että mihin näistä vaikutusmekanismeista, eli suosittelut, uudelleennosto, asiakaspito, mihin me oikeasti vaikutetaan ja mikä osa tästä ketjuista on heikoin just nyt. Eli toisin sanoen, mihin meidän eurot kannattaa tänään laittaa, eikä vain se, että mitä me ollaan aikaisemmin totuttu tekemään, vaan että pystyttäisiin miettimään sitä koko asiakaspolkua siilottomasti ja laittaa ne panokset sinne, missä meillä on oikeasti jotain kehitettävää. Ja esimerkiksi kysymyshän ei ole siitä, että tehtäisikö lisää markkinointia, vaan että käännetään se mindset siten, että mietitään, että mitä käyttäytymistä markkinointi ja brändi tässä voisi tukea paremmin. Et pahimmillaan me ollaan semmoisessa tilanteessa, että markkinointi tuo meille asiakkaita, mutta se kokemus ei kanna ja eurot valuu hukkaan. Et jos brändi lupaa jotain, mitä se asiakaskokemus ei sitten pysty lunastamaan, niin kyllähän se ketju katkee ennen kuin ei tämä päästä edes siihen lumipalloefektiin ja siihen, että aletaan tuottaa sitä lisäarvoa. Ja totta kai tämä kaava haastaa myös tämmöiset perinteiset setupit siinä, että miten me optimoidaan markkinoinnin panostuksia ja minkälaisia hoitomalleja me rakennetaan. Mutta miten näitä sitten kannattaa lähteä tarkastelemaan? Niin minkälaisia kysymyksiä teidän kannattaa organisaation sisällä kysyä itseltänne? Eli jos palataan tähän kaavaan. Ja nyt sukelletaan tähän johtamisen näkökulmasta. Eli miten se voidaan viedä käytäntöön ohjaamaan meidän valintoja ja auttaa tunnistamaan, että mikä vaikutusmekanismi meillä vuotaa just meidän omassa bisneksessä. Eli ymmärrys siitä, että mitä just nyt tapahtuu ja mitä se tarkoittaa meidän liiketoiminnalle
Tämähän on se mielenkiintoinen. Ekana meidän pitää ymmärtää sitä, että missä kohtaa asiakaspolkua asiakkaat yleensä katoaa ja minkä takia. Eli tarjotaanko me asiakkaille syyn palata ja tehdä uudelleen ostoja? Onko meillä esimerkiksi eri asiakasryhmille selkeät hoitomallit ensimmäisestä ostosta eteenpäin, että miten se boardaus tapahtuu? Tietääkö asiakas, mitä seuraavaksi tapahtuu oston jälkeen, vai jääkö se yksin? Ja sitten se, että onko meillä rakennettu markkinointi ja viestintä siten, että se tukee asiakkaan paluuta, muistuttaa asiakkaalle oikeaa aikaa meidän olemassaolosta, vahvistaa asiakkaan päätöstä, tai sitten mitä tapahtuu oston jälkeen ja ennen sitä, miten me tavoitetaan asiakas. Onko uusinta ostoa ehkä jotenkin helpotettu? Muistutukset, ehdotukset tai palkittu? Annetaanko me jotain etuja? Onko meillä joku lojaliteettiohjelma asiakkaalle? Ja sitten tärkeää, että tunnistetaanko me ne asiakkaat, jotka on poistumariskissä, ja tunnistetaanko me he ajoissa, ja miten siihen reagoidaan. Eli totta kai voi olla, että syy ei ole kokemuksessa, vaan tarjonnassa, vai siinä, että miten me ollaan asiakkaan yhteydessä. Mutta nämä asiat on sellaisia, joita meidän tulisi selvittää. Ja sitten seuraava mekanismi. Eli kuinka moni meidän asiakkaista ostaa vain yhden tuotteen, vaikka voisi ostaa enemmänkin. Lähdetään pureutumaan siihen, että onko se ostaminen tehty helpoksi vai vaivalloiseksi. Onko meillä jotain omia pullonkauloja, joka toimii esteenä lisää ristimyynnille. Onko asiakkaalle rakennettu luontevat hetket ja kohtaamiset, jossa ne voisi ostaa enemmän. Ja mihin se lisämyynti perustuu? Asiakkaan tilanteeseen vai käyttöön? Vai sitten onko se mietitty enemmänkin yrityksen sisäisen tuoterakenteen kautta? Ja miten markkinointi ja brändi tukee lisäostojen tekoa? Onko se kokonaisuus ymmärrettävä? Onko meillä sisällöt kunnossa? Miten me ollaan suunniteltu meidän kaikki sisällöt rakentamaan luottamusta ja relevanttiutta? Vai onko nämä lisämyynnit sellaisia irrallisia tarjouksia? Ei ne silloin välttämättä pure. Ja miten ollaan personoitu? Onko se oikeasti tarve tai asiakaskohtaista vai enemmänkin sama viesti kaikille segmenteille? Tämän tyyppiset asiat. Usein voi olla sellainen tilanne, että asiakkaat ostaa vain yhden asian, vaikka meillä olisi paljon muutakin myytävää. Täytyy pyrkiä ymmärtämään sitä, että estääkö sitä käytännössä kokemus, viestintä, tarjonnan logiikka vai mikä siellä on pullonkaulana. Ja sitten kun mietitään näitä suositteluja, niin kuinka moni meidän asiakkaista on tyytyväinen, mutta hiljaa. Pitää tiedon itsellään, että miten me rakennetaan sitä kasvua näiden suosittelujen kautta. Tähänhän meidän pitää kysyä itseltämme, että syntyykö halu kertoa ja jakaa, vai jääkö se kokemus vaan tämmöiseksi omaksi tiedoksi. Eli onko asiakaspolussa tunnistettu esimerkiksi hetket, joissa se kokemus on poikkeuksellisen hyvä ja joissa suosittelulle olisi luonteva paikka. Pyydetäänkö me aktiivisesti suositteluita vai onko se jätetty sen varaa, että kyllä ne suosittelee ne ketkä kokee, että on jotain suositeltavaa. Ja sitten miten sitten, ollaanko me brändinä sellainen, että se suosittelu olisi sosiaalisesti hyväksyttävää ja helppoa, ehkä merkityksellistä asiakkaalle. Ja miten teknisesti on sitten mietitty, onko siihen joku helppo mekanismi, linkki, kutsut, koodit, some tai muu vastaava. Ja ehkä me voidaan palkita suositteluilla, antaa etuja, tunnustusta, statusta, mitä ikinä. Mutta tärkeintähän on se, että tietääkö meidän asiakkaat, että me toivotaan suosittelua. Tämä on se ydinkysymys. Ja sitten vielä se, että miten me varmistetaan, että ne suosittelut lähtee leviämään. Onko näillä ylipäätänsä sellainen sosiaalinen ammatillinen verkosto, jossa
ne vois toimia suosittelijoina. Miten sitten markkinointi voi tukea vielä näiden suositteluiden leviämistä. Sitten jos mietitään vielä, että johdetaanko sitä asiakaskokemusta alusta loppuun, niin meidän pitäisi kysyä itseltämme, että onko meillä yhteinen näkemys siitä, mistä me haetaan kasvua. Ja toisaalta ohjataanko me nämä investoinnit sinne, missä on vuotoa, vai tasaisesti kaikille jotakin. Ja miten meidän mittarit, jotka kertoo pulssista, ja toisaalta onko meillä sellaiset mittarit, jotka ennakoi sitä, mitä todennäköisesti tulee tapahtumaan. Eli ei pelkästään NPS:ää, vaan missä se asiakas katoaa, missä se potentiaali jää käyttämättä ja missä suosittelut ei lähde edes liikkeelle. Ja totta kai tämä vaatii sen, että meillä on oikeanlainen ymmärrys siinä, että onko meillä oikea strategia tunnistettu ja määritelty kasvun tueksi. Ja toisaalta se, että miten me lähdetään sitten rakentaa sitä asiakaskokemusta, miettimään brändiä, sitä koko kokonaisuutta. Miten me voidaan muokata asiakkaiden käyttäytymistä. Ja sitten miten me oikeasti rakennetaan ja operoidaan ja varmistetaan se, että kaikki opit menee käytäntöön. Ja moni ajattelee, että asiakaskokemuksen kehittäminen on iso muutosprojekti. Mutta todellisuudessahan kyse on usein siitä, että me laitetaan vaan nämä 3 asiaa samaan pöytään ja tarkastellaan kokonaisuutena sitä meidän tekemistä ja tunnistetaan, mitä meidän tulisi tehdä. Ja sitten vielä 4 tällaista asiaa, josta mä suosittelen, että kannattaa lähteä liikkeelle, kun lähtee miettimään näitä asioita. Eli missä kohtaa asiakaspolku kasvu syntyy ja missä se vuotaa. Mikä käyttäytymismekanismi meillä on heikoin, eli mihin meidän tulisi panostaa, missä meillä on potentiaalia, josta me ei saada kasvua, arvoa. Ja business caseit on tärkeitä, eli kun me lähdetään miettimään vaikka hoitomalleja tai mitä ikinä, markkinointibudjetteja, mediaa, mitä ikinä, että mikä investointi tuottaa eniten. Ja se, että nämä ennusteet rakennetaan sen tiedon varaa, että missä kohtaa kasvu syntyy tai vuotaa. Ja tärkeintähän on myös tehdä poisvalintoja, mitä ei kannata tehdä nyt. Kiitos. Iso kiitos Sirpa. Aivan mahtavaa konkretiaa ja käytännön esimerkkejä ja kaavan käyttöä. Chatiin ei ole tullut yhtään kysymystä, mutta mä voisin ehkä kysyä vielä sellaisen, että kun me linjoilla on nyt ihmisiä, jotka asiakaskokemusta ja niin kuin näitä isoja asioita miettii ja suunnittelee ja käytäntöön vie myöskin, niin missä esimerkiksi Dagmar voi auttaa? No me pystytään auttaa itse asiassa näistä jokaisessa vaiheessa. Mä voin laittaa tämän kalvon, eli tämä on ihan meidän käyttämä viitekehys. Mehän nähdään Dagmarilla tämä käytännössä joka päivä, että se kasvu ei synny yhdestä toimenpiteestä, vaan siitä, että se ymmärrys, kehittäminen ja toteutus on linjassa keskenään. Eli ymmärretään, mitä tapahtuu, mitä me haluttaisiin, että tapahtuu ja mitä me lähdetään sitten rakentamaan näitä. Konkretia. Meiltä on myös tullut tuollainen uusi ilmainen brändin ja asiakaskokemuksen kehittämisen opas. Sen voi meidän saitilta myös ladata. Mä laitoin tuonne chattiin linkin, jos vielä kaipaat lisää konkretiaa tähän asiaan liittyen. Ja tosiaan tämä tallenne tulee teidän sähköpostiin, niin pääsette myös tätä dekkiä uudestaan katsomaan ja Sipen tarinaa kuuntelemaan uudestaan, että minkälaisia asioita tähän, tai mitä tässä tänään käytiin läpi. Iso kiitos Sirpa ja iso kiitos kaikille osallistumisesta. Toivottavasti saitte tästä hyödyllistä tietoa omaan työhönne. Ja jos jotain kysyttävää tulee, niin Sirpaa voi varmastikin ottaa tämän asian tiimoilta yhteyttä. Oikein mukavaa viikonloppua kaikille ja nähdään taas tulevissa Dagmarin tapahtumissa. Kiitos.